Nyt tänne meidän. Sano uudelleen. Moikka kaikille! Tänään me pelataan Link Together mut Robloxissa. Vai oikein se? Mitä? Ei! Oh my god! Oh. Nyt! Varovaisia! Liisa! Okei. Mitä sä teet? Ota. Meidän pitää mennä eikä... Oh my god. Tuu molemmat. No niin. Tikkaita ylös. Varo toi. Sä just ite menit siihen. Au. Oh my god! Kyllä. Liisa! Mitä me vaan lennettiin ympäri sitä niinku halleluja. Joo. Tästä. Liisa, vitsi sunkaa! Ota mä voin. Ota, tuu tänne. Hyvä. Noniin. Bro, mitä me ketju vaan? Joku A-ketju. Tästä ylös. Nyt. Okei. Varo. Noniin. Ylös. Noin. Tää on niin helppo. Niin. Oh no. Right. Tästä ylös. Ta- Voi. Oh my god. Hei, kiitos, et juokse. Oh. Milloin tää on? Niinpä. Tos. Laitaks mä tän sit sinne? Miten mä saan sut ylös? Tossa. Painamalla eetä. Ai. Oh. My god. Hei, tonne! Joo. Ei, Liisa. Eikö me olemme tänne? No niin, lennetään sinne. Joo. Oh. Oh my god, Liisa. Oh, kaksi. Bro. No niin, let's go. Yes. Ja kiitos kun katsoi.